kaupan tänne pois. Ehkä me pidetään näille palauttua taukoja 45 minuuttia pelkkiä luontoa ääniä. Joo. Mutta tota, hei, kello rupeaa olemaan se 9, niin tota, aloitellaan. Eli hei, tervetuloa kaikille Turun teknologiakiinteistöjen Korpi Forestin palauttavat tauot osaksi työpäivää webinaariin. Mä oon Sampo. Mä oon Anu. Moi. Ja tota, jotta nämä webinaarit, kun on aina vähän vaikeita saada sitä niin kuin kohtaamista täällä meidän niin kuin semmoista inhimillisyyttä, niin meillä on tuolla näyttö, josta me näemme teidät. Moikka. Niin olisi tosi kiva, jos pitäisitte niitä omia kameroitamme päällä. Ei tietysti mikään pakko, mutta tällä tavalla me saadaan vähän tämmöistä niin kuin inhimillisyyttä ja tämmöistä tähän näin. Tänään tosiaan puhutaan niin kuin palauttavista tauoista ja niiden merkityksestä. Ja kertateema on tämmöinen näin, niin aloitellaan tämmöisellä tauolla heti alkuun tähän näin. Ja tämä sen takia, että me saadaan vähän ne meidän se mieli niin kuin pois ja rauhoittumaan tähän hetkeen. Niin yksi tämmöinen minuutin korpihetki alkuun. Olkaa hyvä. Jees, tervetuloa takaisin pieneltä metsäretkeltä. Toivottavasti oli rauhoittava. Voi olla, että oli, mutta voi olla, että siellä pyöri vielä ihan hirveästi asioita mielessä. Ja sekin on ihan ok. Tärkeintä on se, että ottaa tuommoisen pienen taukohetken, niin sekin jo auttaa ja tekee hyvää. Eli voit onnitella itseäsi, että otit tämän pienen taukohetken metsän keskellä. Me ei pystytä meidän mieltä kauhean helposti niin kuin väkisin rauhoittamaan, mutta me voidaan tehdä jotain asioita, jotka sitä auttaa. Ja jos nyt tuntuu, että siellä mielen päällä pyörii kauheasti joku työasia esimerkiksi, jonka haluaa hoitaa, niin me toivotaan, että sä keskittyisit siihen työtehtävään. Jos se on sellainen, että sä haluat sen tehdä nyt, tai sun pitää tehdä se nytten, ja sä ajattelet, että no mä toisella korvalla kuuntelen ja sitten vähän teen tätä työtehtävää tässä, vaikka sähköpostia kirjoittelen, niin ystävällisesti pyydämme siinä tapauksessa, jos näin täytyy tehdä, että mene pois. Vähän voi tuntua oudolta, että webinaari pitää heti alussa käskee poistumaan, mutta me toivomme vain, tämä on siis teille hyväksi, te pystytte keskittymään silloin siihen työtehtävään ja te saatte tästä tallenteen, niin palatkaa sitten niin kuin rauhallisesti keskittyen tähän. Me oikeasti toivotaan, että te saisitte tästä itse itsellenne niin kuin työkaluja siihen teidän oman tauottamisen miettimiseen, niin toivotaan, että olette täällä. Kyllä. Joo, ja miksi me sitten aloitettiin niin kuin tämmöisellä niin kuin palattavalla tauolla? Eli ihan ehkä yksinkertaisesti sen takia, että tämä lisää meidän niin kuin, jaksamista ja keskittymiskykyä. Ja se, mikä niin kuin, on yksi niin kuin parhaimmista tämmöistä niin palauttavista tauoista, on nimenomaan niin kuin luonto. Ja luonnolla on niin kuin paljon näitä palauttavia vaikutuksia, ja yksi sellainen on nimenomaan tämä, että se lisää tämmöisiä niin kuin, positiivisia ajatuksia, positiivisia tunteita meissä. Ja tämän takia niin kuin, me ollaan sitten niin kuin asteen verran vastaanottavaisempia tämän kyseisen tilanteen kanssa. Ja ehkä semmoinen niin kuin vinkki vitonen tähän alkuun, että mitä jos
sä aloittaisitkin joku kerta sen palaverin tai workshopin tämmöisen, tämän suuntaisella tauolla, niin olisiko se ehkä hedelmällisempää. Mutta ehkä niin kuin vielä kertaalleen tämmöinen pieni esittely paikallaan. Eli me ollaan työhyvinvointiin ja tai työ- ja erityisesti mielenhyvinvointiin keskittyvä startuppi Corbiforest, jonka missiona on luoda pysyvää mielenhyvinvointia. Mä olen Sampo ja mun tausta on tuolla sote-puolella, jossa mä oon toistakymmentä vuotta tehnyt töitä päihde-, mielenterveys-, lastensuojelu- ja perhetyön parissa, nimenomaan lisäten heidän niin kuin mielenrauhansa. Ja nyt mä haluan olla tuomassa sitä tänne niin kuin business-puolelle. Ja mä oon Anu Varis, Corbiforestin yksi valmentajista ja ratkaisukeskeinen valmentaja, mindfulness-ohjaaja muun muassa. Ja mennään sitten niihin taukoihin vielä syvemmin. Eli Sampo tuossa jo kertoi, että miksi niitä taukoja kannattaa pitää. Me varmaan kaikki tiedetään, me käydään sitä vielä vähän tässä lisää tänään läpi. Mutta siis, että me jaksettaisiin se työpäivä ja me jaksettaisiin sen työpäivän jälkeenkin. Vähän niin kuin samalla tavalla, kun meidän pitäisi muistaa juoda sitä vettä jo ennen kuin janon tunne tulee. Niin meidän pitää muistaa pitää niitä taukoja ennen kuin tulee se väsymys ja se keskittymiskyky herpaantuu. Ja jos nyt siinä kohtaa, kun väsähtää, niin muistaa siinä kohtaa pitää sen tauon, niin sekin on jo oikeasti hyvä alku. Mutta useinhan me painetaan siinäkin kohtaa, että kyllä mä vielä nyt tämän hoidan tästä alta pois ja mä sitten kohta työpäivä loppuu, niin minä sitten tässä lepäilen. Niin me kuvitellaan, että sitten me ollaan tosi tehokkaita, kun me hoidetaan se siitä alta pois, mutta oikeasti meidän työteho todennäköisesti laskee ja meidän keskittymiskyky herpaantuu. Me vaan niin kuin kuvitellaan, että me ollaan tosi tehokkaita. Kyllä. Ja tuosta niin kuin mun mielestä, niin kuin, mistä mä saan niin kuin tosi hyvin kiinni, on nimenomaan se, että mulla niin kuin, että jos mä oon niin kuin aamusta unohtanut pitää ton tauon tai aamupäivästä, niin iltapäivästä mä oon ihan sippi, eikä se auta niin kuin kirja siellä enää sen niin kuin sen iltapäivän aikana niin sitä niin kuin tauotusta niin kuin kiinni, että mä en enää pääse siihen vireystilaan. Eli hyvin tärkeää on, että aloittaa heti sieltä niin kuin aamusta. Ja tässä me tullaan niin kuin tämmöiseen niin kuin taitavaan tauotukseen, eli se, että kun me saadaan se päivä tauotettua onnistuneesti, niin meillä on jo palautumista siellä niin kuin päivän aikana, mikä on tosi tärkeää nyt, varsinkin ajatustyöläisten parissa. Ja tässä silloin, kun se päivä on taitavasti tauotettu ja me ollaan niin kuin palauduttu, niin meillä onkin niin kuin virtaa siellä niin kuin omin harrastuksiin ja myös näiden niin kuin rakkaiden perheenjäsenten kanssa niin kuin läsnä olemiseen ja tätä kautta siellä on ehkä niin kuin vähän vähemmän noita konfliktitilanteita siellä illassa, joka tarkoittaa sitä, että se ilta on sitten vähän niin kuin rauhallisempi ja seesteisempi. Ja silloin kun tämä tasapainoinen ilta, niin mitä todennäköisemmin se vaikuttaa sitten tähän meidän niin kuin tärkeimpään elementtiin, eli tähän uneen positiivisesti. Ja tällöin, kun meillä on niin kuin laadukas yöuni taustalla, niin se me herätäänkin aamulla akut täynnä virtaa siihen päivään taas. Ja taas, kun on se taitava tauotus, niin on tämmöinen positiivinen kehä niin kuin muodostunut tähän näin, joka auttaa meitä sitten niin kuin jaksamaan. Ja tässä ehkä niin kuin on hyvä niin kuin muistaa nimenomaan se asia, että tämä työmuisti on tämä meidän niin kuin pullonkaula. Ja se on niin kuin hyvin rajallinen niin kuin meillä, ainakin itselläni, se pystyy käsittelemään tai pitämään yllä siellä niin kuin noin 3-4 asiaa niin kuin kerrallaan, ja niitäkin vain niin kuin noin 20 sekuntia, eli tämän jälkeen se rupeaa niin kuin se hiipumaan se asia sieltä meidän työmuistista, ellei me sitä sitten niin kuin kerrata. Ja, eli tästä on niin kuin hyvä muistaa, että nämä niin kuin palauttavat tauot, sen lisäksi ne lisää meidän mielen hyvinvointia, niin ne myöskin lisää meidän tuloksellisuutta. Ja tämmöinen tutkimus on tehty niin kuin Nordian asiakastyöntekijöillä, jossa niin kuin tuli ilmi se, että niin kuin kognitiivisesti kuormittuneet henkilöt oli 25% tehottomampia kuin sitten nämä, ne, jotka eivät olleet kuormittuneet. Se on aika iso luku se mun mielestä. Kyllä.
Ja tauotusta on tosiaan tutkittu tosi paljon, ja ne tutkimukset selkeästi osoittaa, että tauot ja sellainen joutilaisuus siellä työpäivän aikana, niin se auttaa, se lisää luovuutta, ja sitten se auttaa pääsemään yli tällaisista hankalista tilanteista. Ja mä ehkä yhden tutkimuksen tähän vielä haluan tuoda, eli tällainen tutkimus, jossa kaksi ryhmää jaettiin, tai yksi ryhmä jaettiin kahteen ryhmään, josta toinen sai pitää taukoja ja toinen ei saanut pitää taukoja. Ja molemmat ryhmät, niille annettiin tietty aika, jonka aikana piti tehdä mahdollisimman monta tosi pulmallista ja vaikeaa tehtävää. Ja tämä 15 minuutin taukoryhmä, tauon jälkeen ensinnäkin he pystyivät ratkaisemaan sellaisia pulmia, jotka heille ennen taukoa tuntui mahdottomilta ratkaista. Ja lisäksi he ratkaisi vaikeampia tehtäviä kuin se ryhmä, joka sitten väsyneenä ilman taukoa teki. Eli se tauko ja tällainen joutilainen oleminen tietotyöläiselle varsinkin, niin se auttaa niitä aivoja rauhoittumaan ja selviämään tällaisesta paineisesta tilanteesta. Ja erityisesti silloin, kun se tauottaminen ja tauolla tekeminen on jotain sellaista, jolloin niin kuin aivoissa eri aivoalueet aktivoituu, kuin mitä siinä työtehtävässä on ollut käytössä. Joo. Ja tässä onkin ehkä niin kuin hyvä niin kuin, muistaa niin kuin pari tämmöistä asiaa. Eli tästä niin kuin tauottamisessa niin kuin, voidaan niin kuin katsoa tätä näin sitä niin kuin meidän työtä ja sitten meitä niin kuin ihmistä niin kuin yksilönä. Ja tärkeä on niin kuin hahmottaa siinä työssä tämä, niin kuin, että mitä se mun työviikko pitää sisällään, minkälainen se työpäivä on ja minkälaisia työtehtäviä, elementtejä siihen mun päivään kuuluu. Ja nämäkin vaihtelee tosi paljon. Ja sitten toinen tärkeä asia, että tämä niin kuin homma onnistuu, niin on se, että meidän täytyykin osaa kuulla itseämme. Eli se, että minkälaisessa vireystilassa mä oon, minkälainen tauko tai minkälainen tauottaja mä olen, niin nämä niin kuin vaikuttaa siihen niin kuin lopputulokseen. Eli sekä se työ että me yksilönä ja meidän mieli. Kyllä. Ja mä uskon, että meistä aika moni, ehkä kaikki tiedämme ja tunnistamme sen, että se taukojen pitäminen olisi tärkeää ja ehkä sen takia myös olette täällä meitä kuuntelemassa, että niitä taukoja haluaisi lisää ja parempia palauttavia taukoja sinne omaan työpäivään. Mutta tässä on sellainen, että ne ei tule sinne automaattisesti. Eli pitää pysähtyä ja miettiä, mitkä on ne asiat, mitkä itselle toimii. Ja nyt otetaankin tässä kohtaa tällainen pieni hetki siihen, että mietitte sitä teidän omaa tauottamista. Lähdetään tässä kohtaa liikkeelle siitä. Nyt saa kaivaa muistiinpanovälineitä esiin. Jos on kynä ja paperia, niin ottakaa esiin. Tai saa avata sieltä jonkun tekstinkäsittelyohjelmankin. Ja kannattaa ehkä kirjoittaa, vaikka ne tuntuu sellaisilta, että näitä voi olla ehkä helppo tai vaikea. Riippuen vähän, niin miettiä sitä omaa tauottamista. Niin mutta se aktivoi vähän niin kuin niitä aivoja myös lisää, kun te kirjoitatte ylös, mitä sieltä mieleen nousee. Kyllä. Niin kannattaa kirjoittaa. Eli lähdetään siitä liikkeelle, että minkälaisia taukoja pidän jo nyt. Ja nyt ei kannata ajatella, että voi, mitkä mun tauot nyt on palauttavia, vaan kaikki olisi sitten palauttava tai ei palauttava sun mielestä. Niin kirjaa ylös, mieti minkälaisia taukoja sulla vaikka viikon aikana yleensä tulee pidettyä. Ja jos nyt tuntuu, että apua, en pidä taukoja ollenkaan, en ehdi enkä muista, niin siinäkin tapauksessa niin varmaan siellä päivän aikana ainakin jossain välissä on jotain sellaisia häiriötekijöitä, jotka katkaisee sitä teidän työpäivää. Te käytte vessassa tai tulee sähköpostia tai jotain muita muistutuksia tai joku käy kiskomassa, on se sitten töissä työkaveri tai etätöissä sitten siellä kotona joku toinen ihminen. Niin kirjoittakaa kaikkea, mitä tulee nyt mieleen siitä omasta tauottamisesta. Mitä teen jo nyt? Niin, oli ne lyhyitä tai pitkiä? Lyhyitä tai pitkiä, kaiken näköisiä. Pistetään vielä teille tuolta sellainen slaidi nyt tässä kohtaa, niin voitte siitä vähän luntata vielä tätä kysymystä ja aihetta. Joo, ja varmaan joku minuutti on suurin piirtein minuutti. Ja laitetaan vielä taustalle tuohon taas näitä luovuutta lisääviä luonnon ääniä, mitä tuossa meillä aluksikin oli. Joo. Niin hetki ihan yksikseen. Kirjailla. Nyt näkyy slaidi vissiin. Se hyppelee se slaidi nyt siellä jostain. Okei, onko me tekniikan kanssa aina noin pientä? Nyt on puhelin. Yes.
Ah, aivan, meidän luontoäänet on nyt tuota, meidän täytyy ruveta. Chirp, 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 chirp. Joo, eli... Annetaan teille hiljaisuudessa rauha. Joo, nyt miettiä näitä. Omaa kautta, kaikki mitä tulee mieleen, mikä keskeyttää työpäivän. Olisikohan aika palata tähän näin. Joo. Mut okei. Nyt siis te olette varmaan saanut sinne jonkinnäköisiä ajatuksia paperille. Jos haluatte jakaa, niin siellä voi chattiin vaikka kirjoittaa, mitä nousi esiin. Huomasiko esimerkiksi jotain yllättävää nyt, kun pysähtyi miettimään, että minkälaisia taukoja on tai oliko niin kuin ehkä positiivisesti yllättynyt tai negatiivisesti yllättynyt tai huomioita vaan, että minkälaisia taukoja pitää. Joo. Joo, tää tuleekin tiskitauko iltapäivällä. Mm-hmm. Loistavaa. Pääsemme tähän aiheeseen vielä syvemmin pureutumaan. Tärkeä aihe. Koiran pissatusta. Hienoa. Tässäkin yhdistyy niin kuin monta tämmöistä niin kuin palattavaa kyllä tekijää. Eläintä ja luotoa ja raitista ilmaa. Joo. Kahvitauko parvekkeella. Bueno. Kahvi antaa kivan boostin. Parvekkeella päästään kumminkin ulkoilmaan. Yleiset höpöttelyt videopuheluiden alussa. Joo. Ei huono yhtään. Ihanaa, kun jaatte näitä, koska tästä jokainen taas saa ehkä uusia ideoita sinne omaan työpäivään, niin ihan mahtavaa. Joo, pyykin pesua ehdottomasti. Tähänkin varmaan tullaan. Käsien heiluttelu, vennettely pitkän istumissession jälkeen. Kyllä. No joo, tämäkin on totta, että valitettavasti ruokatauot on jääneet. Nyt ne tuntuu olevan kokousten ohella koneella. Joo. Se käy helposti. On. Ja toi on mun mielestä niin kuin hyvä huomio ja semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota sitten, niin kuin, että se ruokatauko olisi ruokatauko sitten. Ja. Kyllä. Joo. Mut palataanko me? Palataan agendalle. Kiitos tuhannesti, että jaatte sekä meidän että teidän itsenne puolesta, että saatte vähän niin kuin tällaista vertaistukea nyt tästä. Ollaan yhdessä tässä miettimässä. Joo, ehdottomasti. Hyviä pointteja tuli. Mutta sitten voitaisiin miettiä, että mikä on sitten niinku tämmöinen, niinku, että nyt kun käytiin näitä niinku taukoja yleisesti läpi, niin mikä on tämmöinen niinku palauttava tauko? Ja tähän pohjalle ehkä, niinku, että mitä me palautumisella tarkoitetaan, niin palautuminen tarkoittaa sitä, että se meidän kuormituksen jälkeisellä tilalla me palautaan, tai ne meidän resurssit palautuu sinne, sanonpa tämän uudestaan. Mm-hmm. Eli kun nämä meidän resurssit sen kuormituksen johdosta menee alas, niin kun ne palautuu sinne niin kuin, kuormitusta edeltävällä olevalle tasolle, niin tämä on sitä palautumista. Ja ehkä semmoinen niin kuin kans, mikä on niin kuin hyvä muistaa tässä niin kuin, palauttavissa tauoissa. Eli silloin, kun sä otat sen tauon, niin pidä oikeasti vain se tauko. Älä lähde huijaamaan itseäsi jollain niin kuin somella tai tämmöisen näin, kun se ei valitettavasti vaan niin kuin onnistu täältä meidän niin kuin mieleltä. Ja tämä sen takia, että me ei pystytä niin kuin multitaskaamaan. Eli me ei pystytä tehdä kahta samaa asiaa, jotka käyttää niin kuin samoja aivojen osa-alueita. Ja tämä voi tuntua sitten multitaskaajasta niin kuin hyvin semmoista, että hei, että mä teen vähän sitten noin, että mä oon niin kuin tosi tehokas. Mutta lukuisat tutkimukset puhuu sen puolesta kuitenkin, että tämmöinen niin kuin multitaskaaja on tehottomampi ja myös kuormittuneempi sitten. Kyllä. Ja sitten, no vähän ehkä tavallaan vedän ehkä mattoa, mutta sanoit jo siinä, että se juju tässä on se, että mitä asioita sä teet.
Että siis joo, kyllähän me voidaan multitaskata. Kaikki varmaan on nyt vaikka kävellyt ja syönyt purukumia ja kyllä pystyn tekemään kahta asiaa yhtä aikaa. Mutta pointti on just se, että sä mietit sellaista tekemistä, jotka käyttää aivojen eri osa-alueita. Eli itse asiassa tällainen aivojen eri osa-alueita käyttävä tekeminen tai asia, niin se saattaa jopa lisätä sun keskittymiskykyä. Eli esimerkiksi nyt kun kuuntelette siellä webinaaria, jos olette käteviä neulomaan tai kutomaan niin, ja teette jotain yksinkertaista simppeliä kuviota siellä, niin voitte tehdä sitä ja se auttaa teitä keskittymään. Samoin jos olette tottunut sellaisen, että piirtelette jotain sellaista kuviota siinä samalla kun kuuntelette ja ehkä pomo on sanonut, että hei, et lopeta piirtelyä, et keskity tähän, niin sellainen tutkimus löytyy, missä on tutkittu, että tämä lisää keskittymistä, kun sä piirtelet jotain siellä. Ja tästä itse asiassa päästään myös siihen palauttavaan taukoon. Eli erityisesti silloin, kun on tehnyt jotain tällaista keskittymistä vaativaa työtä, niin silloin tällainen vähän niin kuin tylsä tekeminen, ei nyt tarkoita, että kutominen neulominen olisi tylsää, mutta se on niin kuin sellaista automaattista ja ei tarvitse kauheasti keskittymiskykyä, niin tällainen tekeminen auttaa aivoja pääsemään tällaiseen peruslepotilaan, jota kutsutaan myös joutokäyntihermoverkostoksi. Ja se on se verkosto siellä aivoissa, jolloin aivot vähän niin kuin saa olla omassa rauhassa ja mieli saa vaellella. Ja ne on just niitä hetkiä, kun tulee näitä heureka-oivalluksia. Kyllä. Ja tästähän puhuu nämä meidän aivotutkijat Minna Huotilainen ja Moona Moisola heidän kirjassaan keskittymiskyvyn elvytysopas. Kyllä, ja siellä on itse asiassa muuten tosi hyviä ajatuksia myös siitä, just kun te puhuitte tästä tiskaamisesta, niin tiskaaminen, tiskikoneen tyhjentäminen, käsityöt, rikkaroheen kitkeminen, pyykin laittaminen, kaikki tämä on sellaista vähän niin kuin tekemistä, jossa sun ei tarvitse ihan hirveästi keskittyä. Ja meillä on itse asiassa meidän valmennuksissa, niin osa osallistujista on saanut tällaisen aha-elämyksen tästä tiskikoneen tyhjentämisestä, kun se on tuntunut sellaiselta taas yhdeltä tehtävältä, että apua, että mä en ehdi missään kohtaa pitää taukoa, että mulla oli toi työjuttu ja nyt mä menen tyhjentämään tätä tiskikonetta ja sitten mulla on taas toi palaveri alkaa, että en mä taas ehtinyt pitää taukoa. Kun ne on tässä niin kun tajunnut, että tämä tiskikoneen tyhjentäminen onkin itse asiassa mun aivoille tosi hyvä tauko ja se tiskikoneen tyhjentäminen on alkanut tuntua sellaiselta ihan niin kun mukavalta puuhalta. Joo, eli kirja ehdottomasti kuunteluun tai lukemiseen, jos ei ole sitä vielä tehnyt. No sitten toisenlainen palauttava tauko, eli liikunta. Eli varsinkin meille niin kun tietotyöläisille toimistossa tai etätöissä, kun istutaan, niin me ollaan siellä kyyryssä ja tietynlaisessa kyyryssä useita minuuttejakin, niin liikunta tekee ehdottomasti hyvää. Se saa vähän niin kuin veren kiertoon ja tämmöistä näin. Mutta sen lisäksi, että se tekee niin kuin hyvää meidän niin kuin keholle, niin se tekee myös tälle niin kuin mielelle. Ja tuossa on muutamia tutkimuksia, joiden mukaan niin kuin semmoinen ihan pienikin niin kuin tuolilta nousemaan se niin kuin nousu niin kuin muutaman kerran niin kuin työpäivän aikana, niin lisää meidän niin kuin tuottavuutta niin kuin useilla 10%. Aika huimaa. Ja tämä on sellainen, mitä te voitte tehdä oikeasti useamman kerran siinä päivän aikana. Ja vaikka samalla, esimerkiksi nyt kun katsotte tätä, tehdään itse asiassa nyt heti sellainen yksi pieni, varsinkin tietokonetyötä tekeville herkullinen liike. Eli suorista selkää, voit olla seisomassa tai istumassa. Ja venytä hartioita taaksepäin, sä voit viedä käsivarsia mukana. Ja niin, että rintakehä aukeaa. Tosi hyvä asento, kun me usein just ollaan siinä kyyryssä. Ja sitten voit pyöräyttää olkapäitä ja se oli siinä, näin simppeli. Ja lähtee veri kiertämään ja saa paremman istuma-asennon ja jaksaa energisempänä. Joo. Tällaisia mikrotaukoja voi pitää päivän aikana. Ehdottomasti. Mutta sitten on myös niin kun hyvä muistaa, että liikunta on ehkä vähän semmoinen kaksiteräinen miekka niin kun tietyssä mielessä. Eli jos sä oot niin kun tosi kuormittunut sen päivän jälkeen, sulla on tiukka setti siinä, ja lähde heittämään niin kuin vastapalloa, semmoista rääkkitreeniä siihen. Eli vaikka sitä voisi niin kuin luulla, että se niin kuin palauttaa, niin päinvastoin se kuormittaa entiseltään. Eli First Beat on mun mielestä tuonut näitä niin kuin asioita niin kuin hyvin julki niin kuin useissa heidän niin kuin tutkimuksissaan. Eli silloin, kun sulla on se tiukka päivä takana, niin tee mieluummin sit jotain tämmöistä kevyttä niin kuin liikuntaa, ehkä joogaa,
puutarhassa olemista, sienestämistä, kävelyä ja tämmöistä näin. Ja tästä päästään niin kuin tämmöisellä niin kuin hyvällä aasinsillalla ehkä tähän meidän, voisin sanoa ehkä niin kuin tähän niin kuin parhaimpaan palauttavaan taukoon. Toki nämä on ne, toki täytyy muistaa, että aina on yksilöllisiä, mutta ulkoilu. Eli ulkoilussa niin kuin tämä liikunnan lisäksi tulee tämä niin kuin raitishappi, joka niin kuin auttaa meidän niin kuin ajatuksia niin kuin selkeytymään. Ja tässä ehkä se, niin kuin, että jos sä saat tähän sen luonnon boostaavan vaikutuksen mukaan, niin se olisi niin kuin ihan tykkihomma. Eli jos sulla on siellä jossain luontoa, ja sun ei tarvii mennä tuohon minnekään korpeen saadakseen näitä niin kuin, positiivisia vaikutuksia sieltä luonnosta irti. Eli tutkimukset puhuu paljon niin kuin sen puolesta, että se riittää, että sulla on joku viheralue siinä, niin kuin, onko se vaikka niin kuin puistikko tai tämmöinen näin, käy niin kuin siellä kävelemässä. Nämäkin auttaa niin kuin tutkitusti niin kuin, sua niin kuin paremmin palautumaan. Ja tässä ehkä niin kuin voidaan myös niin kuin tuoda esille se, että kun puhutaan näistä luonnoista, niin myös niin kuin tämä tämmöiset niin kuin virtuaaliset luontohetket ja tauot on niin kuin tutkitusti palauttavia. Ja näitäkin on niin kuin tutkittu jo toista vuosikymmentä. Että se saa sitä samanlaista hyötyä siitä luonnosta. Kyllä. Ei ihan, ei niin, kuin, ihan niin, mutta second best. Second best ehdottomasti. Ja okei. Okay. Sit voisi puhua tuosta niin kuin näistä sosiaalisista tauoista. Eli varsinkin niin kuin nykypäivänä ja tässä tilassa, missä me niin kuin ollaan tällä hetkellä, niin tämä sosiaalisuus on niin kuin tosi tärkeä. Eli silloin kun me ollaan toimistolla, niin tämmöiset niin kuin sosiaaliset tauothan, nehän tulee niin kuin vähän niin kuin huomaamatta tai automaattisesti siinä niin kuin päivän lomassa. Mutta tällä hetkellä, kun me ollaan nyt etätöissä, niin ne jää tosi pienelle. Ja tässä on niin kuin paljon ollut mediassa ja uutisissa, niin on puhuttu tästä etätyöapatiasta. Ja jotta me voitaisiin niin kuin välttää tällainen tilanne, niin olisi niin kuin tärkeää se, että me lisättäisiin sinne niin kuin meidän päivään tämmöisiä niin kuin virtuaalisia taukoja, olkoon ne sitten niin kuin virtuaaliset niin kuin kahvihetket tai lounastauot tai tämmöiset näin, mutta että sitä oikeasti niin kuin löytyisi sitä niin kuin sosiaalisuutta siellä. Kyllä. Ja sitten taas muistutuksena, että ne päivät voi olla erilaisia. Jos sulla on semmoinen päivä, että sä istut siellä Teams- tai Zoom-palaverissa lähes koko päivän, niin silloin kannattaa miettiä, että ne tauot voi ehkä olla sellaista rauhallista yksinoloa enemmänkin. Ja sosiaalisuudesta muuten yksi aivan huippupalauttava taukomuoto, jota myös voi pitää mikrotaukoja, jos vaan löytää tämmöistä materiaalia, mutta siis nauraminen. Nauraminen on niin kuin tutkitusti tekee hyvää, se tekee hyvää sydämelle, se rauhoittaa ja rentouttaa ja se jopa siis lisää rohkeutta. Ja nauraminen on niin kuin sellainen keino, jolla me saadaan nopeimmin muutettua meidän niin kuin ihmisen fysiologiaa. Eli se on niin kuin tosi tämmöinen super pikapalautus. Eli sieltä vitsejä ja meemejä työpäivään. Joo. Ja meemeistä ehkä päästäänkin semmoiseen jollakin tapaa niin kuin semmoiseen niin kuin hyvin luonnolliseen tai semmoiseen taukoon, jota me ollaan niin kuin varmasti jokainen niin kuin käyttää aika paljon, eli kännykkätauko. Ja kännykästä, niin kuin, että me helposti plärätään niin kuin sosiaalista mediaa tai uutisia ja tämmöisiä näin, niin onko tämä sitten niin kuin hyvä tauko vai ei? Niin, tämähän on jotain muuta kuin se sun työn tekeminen, mutta sitten niin kuin, se haaste tulee siinä, että se käyttää kumminkin samoja aivojen osa-alueita, eli se ei palautakaan meitä. Eli se kuormittaa meitä silti niin kuin kognitiivisesti. Ja meillä oli tästä viime syksyllä tämmöinen niin kuin vaikutusvalidaatio-koe, jos meillä on niin kuin ryhmä ihmisiä, joita me niin kuin kuormitettiin erilaisilla tämmöisillä niin kuin kognitiivisilla tehtävillä ja esiintymisillä ja tämmöisillä näin. Ja tämän jälkeen sitten heille tuli niin kuin randomisti niin kuin, joko tämmöinen kännykkätauko tai sitten tämmöinen metsäluontoelämys, korpihetkitauko. Ja täytyy sanoa, että sanomattakin on selvää, että tämä niin kuin luonto oli niin kuin, selkeästi niin kuin palauttavampi.
Kyllä. Eli nyt jos on tunnistaa itsensä tästä some- tai uutispläräjästä, niin ehkä esimerkiksi lounastauolle lähtiessä, kun se käsi alkaa hamuta sitä kännykkää, niin et otakaan siitä kännykästä kiinni, vaan katsot siinä ruokailessa vaikka ikkunasta ulos tai pirautat sille kaverille, että hei, tuu mun kanssa Zoomiin, niin syödään lounasta yhdessä. Tai jopa siis keskityt siihen syömiseen ihan. Joo, se on kyllä tosi tärkeää, että ota se ruokailuna, vaikka se ei kyllä aina helppoa, että itse sorrun tosi paljon siihen niin kuin, syömään ja tekemään kaiken näköistä. Mutta okei, sitten me päästäänkin siihen osioon, että miten mä näitä, ehkä tämä haasteellisin osio, että miten mä näitä niin kuin palauttavia taukoja sitten niin kuin otan tähän meidän niin kuin oman työpäivään. Ja yleisesti niin kuin paljon puhutaan siitä, että niin kuin tämmöinen niin kuin 30-90 minuutin välein on hyvä ottaa tauko. Tästä täytyy muistaa, että me ollaan aina yksilöllisiä, se täytyy löytää sieltä, mutta tämä on tämmöinen niin kuin yleisohjeistus. Ja tässä ehkä niin kuin on niin kuin hyvä muistaa se, että mitä pidempi se sun työrupema on, niin sen pidempi sen palauttavan tauon pitäisi olla, jotta me palautetaan sen niin kuin hyvään tilaan. Ja tässä sitten niin kuin paljon tulee tätä näin kysymystä ja sielläkin varmaan nousee, että mitä sitten tämmöinen niin kuin flow, eli jos meillä on niin kuin hyvä flow päällä, niin se voi olla 2 tuntia, jopa 3 tuntia, niin pitääkö mun keskeyttää se? Ei tarvitse keskeyttää, mutta on hyvä muistaa, että sen jälkeen niin pitäisi olla niin valmis 30, jopa 60 minuutin semmoiseen niin kuin taukoon, jotta me niin kuin palaudutaan sieltä. Ja tässä ehkä, niin kun jos ajatellaan, niin kun tämä flow, tämähän on tämmöistä niin kun mukavaa ja kivaa tekemistä, niin jos sulla on siellä niin tämmöinen palaveri, jos sä oot innostunut, teillä on niin hyvä pössistä, joku workshoppi tai tämmöinen näin, tai sitten sä oot vaan kikseen niistä Exceleistä, tämä kivakin tekeminen kuormittaa sua. Eli myös tämmöisen niin mukavan ja kivan tekemisen jälkeen tarvitsee pitää tauko, jotta me palautetaan. Yes. Ja sitten toisaalta myös niissä tilanteissa, kun tuntuu, että ei pääse niinku joku työasian kanssa eteenpäin, se on liian haasteellinen ja pitää keksiä joku ratkaisu, ja me usein jäädään siihen junnaamaan paikalle, että apua mun pitää keksiä, niin pidä siinä kohtaa tauko. Kuten me tuossa käytiin, niin se tutkitusti lisää sitä, että sä saat niitä oivalluksia paremmin, kun sä pidät sen tauon, vaikka meistä tuntuu, että mun täytyy ratkaista tämä, niin mä istun tässä ratkaisemassa. Ja se taukojen pitäminen on meille varmasti tosi hankalaa monelle, itse ainakin nostan kättä pystyyn, että joutuu tekemään töitä sen eteen, että muistaa pitää taukoja. Ja se, että me tiedetään, että joo, tauot on tärkeitä ja sitten pitää muistaa taukoja, niin se ei ehkä ole kauhean motivoivaa. Niin kannattaa miettiä myös itselle se suurempi tavoite, että mitä mä haluan sillä tavoitella sillä tauottamisella. Joo. Että toi on hyvä tavoite on niin kuin äärimmäisen tärkeä siinä niin kuin onnistumisessa. Ja tämä suurempi tavoitehan tämä voi olla esimerkiksi sitä, että minkälaisessa tilassa mä haluan aloittaa mun viikonlopun. Tai työpäivän jälkeen, haluanko mä niin kuin kaatua sinne sohvalle vai haluanko mä oikeasti, niin kuin, että mä pääsen siihen mun harrastuksen pariin. Tai sitten niin kuin työpäivän aikana, että millä fiiliksellä mä teen työtä. Tai mitä mä oon saanut niin kuin aikaiseksi. Eli tämmöisiä niin kuin isompia tavoitteita. Ja sitten on tietysti tärkeää muistaa, jotta me päästään tähän isoon tavoitteeseen, meillä täytyy olla ne pienet stepit, konkreettiset stepit, joilla me oikeasti siihen niin kuin päästään. Ja yksi ehkä niin kuin tämmöisen niin kuin tavoitteen muodostamisessa, rutiinin muodostamisessa on niin kuin tosi tärkeä, niin on se, että hei, ota kaveria kädestä kiinni. Eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä on joku, jonka kanssa me vähän niin kuin sparrataan, pystytään vaihtamaan niitä ajatuksia, onnistumisia ja epäonnistumisia. Ja niin kuin tämmöistä niin kuin vertaistukea. Ja lukuiset tutkimukset niin kuin puhuu juurikin sen puolesta, että kun me ollaan niin kuin, tämmöistä jotain niin kuin, uutta tuomassa, muutosta meidän elämässä tai niin kuin juuruttamasta jotain, niin tämmöinen vertaistuki on niin kuin, äärimmäisen tärkeää. Tai sanotaan, että sen avulla se onnistuminen on huomattavasti niin kuin parempi. Kyllä. Ja yksi vinkki myös, jos haluaa uusia taukoja sinne omaan päivään, niin on yhdistää se tauko johonkin jo olemassa olevaan tapaan, mitä sä teet sen työpäivän aikana. Ehkä nyt mieleni nousee helpoin, mutta ei niin kaunein esimerkki ehkä on vessassa käyminen. Eli kun
vessahätä tulee, niin me noustaan siitä työpöydän äärestä toivottavasti jokainen ja mennään sinne WC:hen. Niin mitä jos siinä kohtaa, että kun ryntää yleensä takaisin sieltä WC:stä sinne oman pöydän ääreen, niin pitääkin tauon siinä kohtaa. Niin tällaisia kannattaa miettiä, että mitä sen työpäivän aikana on, mitä tapahtuu, mihin voisi yhdistää sen tauon, joko pidempi tai lyhyempi, riippuen miten paljon on aikaa. Kyllä. Ja yksi tärkeä asia tässä, että saat uusia taukoja ja sellaisia taukoja, jotka tekee sulle hyvää, niin on se, että sä aloitat pienesti. Aloitat yhdellä pienellä teolla. Ja tässä kohtaa siirrymmekin taas tähän teidän omaan tauottamiseen, eli taas muistiinpanovälineitä esille tai tekstinkäsittelyohjelmaa auki. Ja laitetaan itse asiassa tällä kertaa niin se slaidi jo nyt. Nyt tarkoituksena on miettiä, minkälaisen tauon otan kokeiluun. Ja nyt voi miettiä sitä hyvin tällä tavalla laajasti. Me itse asiassa laitettiin sinne myös erilaisia ehdotuksia. Teiltäkin tuli jo sinne chattiin ihania ideoita, mitä tauolla voi tehdä, mutta siellä on muutama tuommoinen laatikko, jota voi selailla, jos tuntuu, että haluaa vähän omalle mielelle jotain ideoita. Ja sitten voi miettiä myös sen, että minkälaisia taukoja haluaa. Haluaako lisää mikrotaukoja? Tai onko mulle hyväksi, että mä pitäisin tauon ennen työpäivää tai ja jälkeen työpäivän? Tai jos se lounastauko on semmoinen, että se on jäänyt sieltä pois, niin kannattaa miettiä sitä, että hei, että mä haluan pitää nyt ne lounastauot. Ja yksi vinkki on myös se, että mietitte, että jätänkö mä jotain pois? Että onko esimerkiksi se kännykkätauko mulle niin kuin palauttava vai ei, että pitäisikö mä miettiä sen tilalle jotain muuta. Niin se voi olla se yksi pieni asia, mitä te vaikka ensi viikon tässä kokeilette ja otatte käyttöön. Ja annetaan taas hetki aikaa miettiä. Voi samalla miettiä myös niitä asioita, mitkä auttaa muistuttamaan sitä taukoa. Mikrotauon pitäminen esimerkiksi voi olla sellainen, tai minkä tahansa tauon, että kun sä laitat sähköpostia ja painat lähetä nappulaa, niin se on sulle aina muistutus, että lähetä, ja se on niin kuin tavallaan hoidettu alta pois, että nyt mun on hyvä pitää pieni tauko. Tai sä voit haluta merkata kalenteriin esimerkiksi ne ruokatauot, ettei tuu palavereja siihen päälle. Joo. Joo. Ja nyt me ei laiteta niitä luontoaineja nähtävästi niin päälle, ja joo, mennään tässä on, ihan tämmöisessä hiljaisuudessa. Joo. Testatessa onnistuu, mutta näin tämä tekniikka aina. Joo, ei aina ole luonnista. Ja jos tulee jotain kysymyksiä tässä vaiheessa, onko siellä chatissa muuten joku kysymys? Odotas. Mites mä saan tästä chatin päälle? Oota. Tuossa on chatti. Ei tähän näin. Ja voi toki miettiä useampia asioita, mutta valitkaa sieltä kuitenkin nyt semmoinen yksi pienin mahdollinen asia, mitä voi tehdä oman tauottamisen eteen. Joo. Joo, pienestä liikenteeseen. Pienestä liikenteeseen. Baby steps. Mm. Menikö se lintu? Lintu meni. Joo. Luonto tullut äärellemme. Joo. Jatkammeko? Jatketaan. Joo. Jos nyt jäi kesken, niin te voitte palata vielä näihin ja pyöritellä sitä ajatusta. Mutta... Joo. Mutta tässä varmaan voi jakaa niinku sitä, että niinku, et haluatko joku niinku chattiin laittaa, että minkälaisen niinku, pienen tauon, palauttavan tauon niinku on ajatellut ottaa tähän näin. Niinku. Minkä muutoksen tekee? Lisääkö sinne jonkun tauon tai vaihtaako jonkun tauko tekemisen joksikun muuksi? Tai... Tämä on lakkaan lukemasta uutisia. Mm-hmm. TMS sisältöä kännyköstä aina kun on hetki aikaa. Sen sijaan poistun digitaalisesta maailmasta kokonaan taukoilemaan. Mm-hmm. Very bueno. Very yritän bueno. Itse tehdä tätä myös. Joo. Se on, siitä irti päästäminen voi olla hankalaa, mutta tsemppiä. Pystymme tähän.
A. Soittaa kaverille. Mahtavaa. On. Tässä tota niin kuin ja ton jos ton saa vielä niin kuin jollain niin kuin videopuhelulla, niin päästään vähän niin kuin enemmän, mutta kyllä. Ehdottomasti. Pieni venyttely muutaman kerran päivässä. Kyllä. Joo. Mä huomaan ainakin, että mulla on niin kuin tää niin kuin venyttely jää itsellä, niin en tiedä miksi se on niin kuin niin haasteellista. Mä voisin itse asiassa ottaa ton myös. No niin. Tästä, niin, tästä päivästä lähtien. Mutta älä kerää liikaa. Niin, joo. Pari minuutin hengittelyhetki parvekkeella. Hyvä. Hengitys on, varsinkin jos tämmöistä niin kuin syväpalleen hengitystä, niin se on yksi myös tämmöinen niin kuin nopeuttavin niin kuin aktivoita tämän niin kuin palauttavan hermoston niin kuin kannalta. Kyllä. Ulos. Kyllä. Joo. Ulkona mä oon itse käyttänyt semmoista noin, että jos ajatellaan niin tätä tämmöistä niin kuin pientä, että mä oon käynyt hakemaan näitä puita, kun meillä lämpi talo puilla, niin haken aina niin kuin syllisen, niin kuin siinä se toimii hyvän. Mutta okei. Oliko siellä vielä? On. 10 minuutin päikkerit. Wow, päikkerit on pop. Mä oon niin päikkerifani. Sitten täällä on niin kuin mindfulnessista puhutaan. Voisitko suosittaa jotain pieniä mindfulness-settejä, tämmöinen kysymys. Oikein hyvä. Ja joo. Siinäkin kannattaa kokeilla ja miettiä, mikä kohta päivästä sopii itselle parhaiten. Joo. Tuo voidaan niin kuin palata ehkä myöhemmin, jos sulla on jotain suositella jotain settiä. Mutta hei. Jos on omaa yritystäni mainostaa, niin avartave.fi, niin sieltä löytyy jo ja lisää on tulossa YouTube-kanavalle mindfulness-taukoja. Joo. Joo. Ei ollut tarkoitus, mutta kun tämä nyt tuli esille. Niin, joo. ei ollut maksettu mainos. Ei, saa käyttää, joo. No. Mutta hei, ajan puitteissa ruvetaan niin lähestyä loppuun. Niin Joo, ja nyt hei, kun saitte ehkä sinne itsellekin useampia ideoita, ja tuosta tuli vielä lisää huippuja, mutta ottakaa nyt yksi, ja ottakaa se käyttöön viikoksi. Voitte aloittaa jo heti tänään, ja kokeilkaa viikon ajan, miten se lähtee toimimaan ja miltä se tuntuu. Joo. Ja ehkä tässä olisi niin kuin, hyvä mainita sitä, että tämä näin, että kun sä oot löytänyt sen sun, mitä sä lähdet kokeilemaan, niin vähän samaa tapaa kuin työelämä ei ole sprintti, vaan se on enemmänkin maratoni. Niin sama tässä näin niin kuin, tässä taukojen muodostamisessa rutiiniksi, niin kannattaa niin kuin, ajatella sitä niin kuin, enemmänkin tämmöisenä maratonina, eikä niinkään sprinttinä. Paljon on puhuttu siitä, että keskimäärin tämmöisen niin kuin, uuden tavan muuttaminen rutiiniksi kestää 100 päivää, eli sen 3 kuukautta. Toki tämä riippuu siitä vähän siitä kompleksisuudesta ja siitä, mutta et, näin keskimäärin. Ja sitten kun ne unohtuu ne tauot, niin olkaa itsellenne armollisia ja seuraavana päivänä uudestaan. Joo. Ja ehkä tuohon armollisuuteen on hyvä niin kuin lopetella tässä näin. Eli me ollaan kumminkin niin tiukkoja itseämme kohtaan, niin mun mielestä armollisuus on aina paikallaan. Kyllä. Ja ehkä niin kuin pieneksi kertauksessa tässä näin, että me käytiin tänään niin kuin läpi, että mitkä on ne mun, minkälaisia taukoja mä tällä hetkellä pidän. Ja sitten, niin kuin, että minkälaiset on sitten nämä niin kuin palauttavat tauot. Ja sitten, niin kuin, että miten mä otan tämmöisen yhden uuden palauttavan tauon mukaan sinne mun työpäivään. Ja ennen kuin tässä lähden niin kuin eritoten niin kuin kiittämään, niin mä haluan muistuttaa, että teille kaikille, jotka tähän olette ilmoittautuneet, niin saatte tämän webinaaritallenteen. Mutta myös sen lisäksi sitten, niin kuin, että teillä on mahdollisuus saada käyttöön nämä meidän korpihetket alusta 3 kuukaudeksi. Tai sitten päästä mukaan tähän meidän vertaistukiyhteisöön, korpiyhteisöön, joka toimii niin kuin Slack-alustalla, jossa me sitten niin kuin jaetaan tietoa näistä palauttavista tauoista ja kuormituksesta ja ollaan myös niin kuin sparraamassa teidän kanssa siellä. Ja ehkä siihen lisäksi vielä sitten, että jos tämä on semmoinen asia, mikä sinua oikeasti niinku kiinnostaa ja koet seitä hyötyjä ja ajattelisit, että se olisi myös niinku apuna ja tukena siellä vaikka sun kollegan, sun yksikön tai sun organisaation kanssa, niin
ole ehdottomasti yhteydessä. Ja kaikista näistä niin sä voit laittaa niin kuin sähköpostia mulle sampo@korpiforest.com, joka näkyy myös siellä niin kuin slideissa. Yes. Ja se meidän valmennuskokonaisuus on aika paljon laajempi, että tässä päästiin tällainen pieni pintaraapaisu tekemään tähän tauottamiseen ja rutiinin muodostamiseen. Juurikin näin, että siinä oikeasti niin kuin pureudutaan näihin niin kuin tiukasti ja armolla. Armollisesti kyllä myös. Joo. Mut hei, mä halusin tässä näin niin kuin, sanoa ja Korpiforestin puolesta niin kuin kiittää sinua siellä. Turun teknologiakiinteistöä ehdottomasti. Tekniikkaa. Kiitos Anu. Kiitos Sampo. Kiitos teille. Mahtavaa, että olitte mukana ja niin aktiivisia, ihania ideoita. Kiitos. Kiitoksia. Toivotamme tauollista torstaita tähän näin ja jäädään tähän vielä, että jos joku haluaa, niin meillä on niin kuin hetki aikaa tässä teidän kanssa, vaikka chatin tai keskustellen. Kyllä. Joo. Mut paljon kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos, moikka. Moi moi. Moikka. Moi.